Moi! Mä olen Eikka. Nyt sä kysyt itseltäsi, että kuka on Eikka? Eikka on 5-5, kokemusta 6-6 ja yritystä 2,5 kertaa enemmän. Ja nyt sä kysyt seuraavaksi, että mitä sä teet täällä mun kanssa? No anna, kun mä kerron, perkele. No koska kuka tahansa haluaa rahanarvoisia neuvoja. Tänään mä kerron maailman yksinkertaisimman vinkin, kuinka jokainen epätietoinen metsänomistaja voi lopettaa soutamisen ja huopaamisen seinään. Mitä pitää tehdä, jos haluaa pizzaa? Aivan oikein, mennä pizzeriaan. Mutta mitä pitää tehdä, jotta saa omasta metsästä enemmän tuottoa? Tai saada selvyys esimerkiksi tämänkaltaisen metsän hakkuusta tuloineen tai metsänhoitotöistä menoineen. Useinpa vielä niin, että lopputulos yllättää positiivisesti. Ja mitä pitää tehdä, että saa kaiken tämän ja muuta hyödyllistä tietoa oman päätöksenteon tueksi? Ilmaiseksi! Fore! No tietenkin tilaat Metsä Groupin rautaisen ammattilaisen ilmaiselle tilakäynnille. Se hoituu näppärästi puhelimella tai moderisti verkossa.